Terve! Ja heipä hei, se on Sakkepelistellä taas. Tervetuloa tänne Fortnitein pariin, Fortnite Duon pariin, Veikko Klon kanssa. Tosiaan joo, paljon on tapahtunut viime kerrasta. Ainakin mitä on tapahtunut, niin mappiin on tullut uusi ländäyspaikka, Covert Caverni. Melkein kaksi viikkoa kun se tuli. Sitä melkein kaksi viikkoa kun se tuli peliin jo. Tässä on tosiaan tämmönen uusi IO:n, eli Imagined Orderin tukikohta tuolla luolaan sisällä. Tosiaan, sitten on myös tullut uusi ase, Machine Pistol, eli uusi tämmönen SMG. Mä en tiedä, mistä se lukee pistoli tän nimessä, koska tää on kuitenkin SMG. Ja tosiaan, en mä tiedä, toi on ihan hyvä toi SMG. Mitä muuta? Foundation on tullut nyt tänne Battle Passin tänne, Skinix, viimein. Ja tosiaan, mä ollaan Veikko Klon kanssa Kaljuduo, kuten näette, Veikolla on Brutus, on Kaljuskin, ja sen mulla on Dwayne Johnson, eli Foundation. Tosiaan, joo. Yritetään saada voitto, ehkä tulee voitto, ehkä ei. Tosiaan se Covert Cavernin luola on vähän siitä erilainen, että siellä on bossi, mutta ei mikä tahansa bossi, siellä on Gunnar-bossi, joka droppaa Mythic SMG, Mythic Stinger SMG ja Keycardin. Ja sillä Keycardilla pääsee sitten Holaviin, jossa on ihan sika OP:ta luuttia sillä lailla. Tosiaan siinä on Machine Pistol heti alkuun, mä otan sen, kun toi pelaaja varastaa sitä. Niin tosiaan Machine Pistol näyttää täällä, että tämmönen, ei nyt sitä pölli, kun mä otan esitellä sitä, tänne, noni. Mä en päästä näyttää esittelee tää yhtään. Noni. Toissa on Machine Pistol, se on tommonen naulapyssyn näköinen. Ja se ampuu tällä. Noin. Pääsi heti alkuun esittelee hyvin tätä Machine Pistolia. Tosiaan täällä on aika vaikea ampua kauas, koska se niinku toi tähtäin menee kuin isommaksi. Sillä on vaikeampi osua sitten. Tosiaan tonne Covert Cover, niin siitä vielä sen verran, että siinä on 6 erilaista sisäänkäyntiä. Ja tosiaan tää sisäänkäynti tässä veden kohdalla on syrjäisin. Tästä ei ikinä mene kukaan pelaaja tonne Covert Caverniin sisällä. Et sen takia mä suosittelen sinne sitä reittiä kulkemista tonne sisälle. Mä en osaa puhua. Mut joo. Mennään Covert Caverniin. Tosiaan joo. Ollaan Kaljuduo Veikko Klon kanssa. Semmonen hassu fakta, tai en mä tiedä kuinka hassu tää on, mutta me kuvattiin tää video tossa vähän aika sitten, pari 3-4 tuntia sitten, en mä tiedä kauan siitä 5 tuntia. Ja tosiaan, me saatiin voitto, me saatiin sitten toi holvi, me tehtiin kaikki niin täydellisesti siinä videossa. Me saatiin oikeesti Victory Royale siinä. Mut sit se video vaan katos, mä en oikeesti tiedä mitä sille tapahtui sille videolle. Se vaan katos sieltä ja sitä ei ollut enää mitään tiedostoa jäljellä mistään ja mulla ei ole mitään hyvä, miksi se katos tollaan, mä toivon, että tää video ei katoa sitten. Mutta heti kun mä oon kuvannut tän videon, niin mä editoin tän videon ja laitan tupeen, niin ei tapahdu mitään tommosta, toivon mukaan. Tosiaan, joo, en tiedä sanoko tässä videossa voittoa, mutta jos saadaan, niin kivat meille. Kyllä mä vielä periaatteessa on hyvä mahdollisuus saada voitto sillä tavalla, että me päästään kuitenkin tonne holviin luultavasti, jos menee hyvin. Koska se holvissa on niin oopeta luuttia. Ui, mä sain saman tien tän SMG. Ja tosiaan tältä se näyttää nyt paremmin näytettynä. Machine Pistol. Tosiaan se statsit nopeeta tän Uncommonen. 16 damagea. Tää on mun mielestä niinku omalla tavallaan, se on semmonen mielipidekysymys, käytätkö sä mieluummin Stingeria vai Machine Pistolia. Stinger poraa nopeemmin, eli tossa on Stingerässä, okei, se poraa nopeemmin raksen läpi. Mut mun mielestä Machine Pistoli kaikki muut statsit on sitten parempia. Tai no tekee vaan yhden damagen vähemmän tää Machine Pistoli. Kunnolla. Nyt, mä keskityn taas 100%, mä en halua kuolla. Tosiaan siinä on Machine Pistolia teille katsojat, kuten näette. Meidän Machine Pistolia teille. Machine Pistolin voima. Hei, onks tuo se bossi, tuo se bossi. Tuo se bossi, Veikko. Ai niin, Heavy Shotgunikin. Heavy Shotgun on tossa tullut takaisin peliin. Siinä on tämmönen uusi tähtäin, jota ampui ihan sikakauas. Mut mennään tänne, Veikko. Täällä on pelaaja. Me saadaan tässä. Noin, se kuoli. Me saadaan voisi tapea tuota bossi nyttä. Mä oon sit ihan hiton kaukana. Mä en halua saastaa sitä. Ei se nyt niin kaukana. Ei täällä oo enää pelaajaa paljon. Tosiaan siinä on Gunnari ampumaan tällä hetkellä. Se on kyllä aika paljon HP:ta, mutta jos kaverin kanssa ampuu, niin ei se niin kauan kestä. Demake. Mä otan mieluummin tuonne ampua. Täällä on mun takana ui tyyppi. Joku se on Tauno. Ei nyt mä otin sen huomioon. Tosiaan täällä Gunnarilla on Mythic SMG, Mythic Stinger SMG. Plus keycard. Tässä on muuten pelaaja tossa. Hitto mä en nyt osu. Joo, ei. Mä oon vaan kaukana. Eikö sä viekä täällä? Näin sitten. Tässä näette katsojat hienoa Futakea Taunosta. Hänellä on kaasumaski päässä. Hän käveli järveen, koska hän on niin fiksu. Hän käveli uudestaan järveen, koska hän on niin... Et oo tosissa. Taunot on fiksuja. Casual juicea. Kasuaalimehua. Oli saakeli! Okei.
Niille mä haluaisin mennä kettuille. Mennään silti. Mä otan Stingerit vaihteeksi. Ei, kyllä mä otan mä siihen pistolle. Mä oon mies. Mä esittelen tätä uutta SMGtä. Tää on season 3 pelaaja tää ja. Mä otan myös tän. Season 3 pelaaja. Niinkö sanoit? Teekö mitä? Älä! Mulla on hyvä idea. Mä en tiedä kuinka hyvä idea tää on. Ei toimi, ei se siinä oo. Ah. Joo. Mä luulen, että se olisi ollut tossa kohtaa. Tässä. Osa 53. Naulapyssy. Tapoin. Hyvä. Mutta tälläkään ei ollut sitä korttia. Ei, ne on tuolla muilla pelaajilla. Ne tappoi sen bossia äsken. Mä tein kaiken työstä bossien kohtaan, ne vaan finnas sen sitten. Niin tosiaan tää on vähän niinku se chapter, tää on vähän niinku se chapter 2, siis on kakkosen huolavit, tai agentti siis on niillä, kun tuli nää huolavit, niin tosiaan. Tää vaatii keycardia, mikä sillä bossilla on, että tää ei mä pysty avata täällä. Toinen on one shotti onneks. Varo. Jos matikkaa ei nyt petä. Mä toivon niin, että se bossi on heti sinä käytävässä. Se spawnaa välillä siihen niin. Okei, mun ohjelmasta loppuu akku. Ootapa hetki. No niin. Mun ohjelmasta loppuu akku, niin mulla jäi toi autojuoksu päälle, Vekku, just äsken. Mä juoksin automaattisesti eteenpäin. Mä en voinut tehdä sille yhtään mitään. Oo, tässä on MK. Ja sniperita mä en saa ottaa, koska se on kakkaa. Älä mene sinne sisälle, Vekku, mä tullut sinne edelleenkään. Voi perhana, en mä olekaan. Mä näen kunnari on tuo keskustelta tanssimassa. Se oikeesti tanssii tuolla. Sillä on ihan omat showt menossa siellä tällä hetkellä. Tuuks sä tänne nyt? Tai no, haastaaks mennä ääneen? Mulla on mitään ihan missä sä oot. Mulla on mitään ihan missä sä oot, mä tuun sinne alas sinne. Tässä. Joo, mä näen. Mä näin. Täällä on vielä yksi pelaaja. Sitä koko paikka on meidän hallussa. Tänä on täällä vielä taunoja ja näitä, mutta... Yksi aito pelaaja. Tossa on ylhäällä. No missä? Asun taunu. Mihin sen kaveri meni? Strike. Ui, sinun. Mä menen rivaan sitä sen kaveria, minkä mä knokkasin. Se on tässä! Se sai rivattua se! Tossa. Älä mä lähde karkuun. Ui saakeli. Ui. Ha, mä oon 2 HP. No, tää paikka on nyt meidän Veikka. Mä oon 2 HP, huhu. Noniin. Kato, tää on ihan sikahelppo bossi. Varo, et se syöksyy välillä tollain. Niin onko mikä vaikea? Ei oo kauhean vaikea sen hengeltä. Noniin katsojat. Siinä on keycardi, mä voin ottaa. Näytä vähän sitä mytikässä, mitä droppaa sitä hommaa. Mä haluan näyttää sitä vähän. Tässä sinä on kunnarin mytikässä, mikä Veikko ottaa sen, koska mun pitää esittelen sitä ihmeen sitä machine pistolia, heti kun mä löydän sen jostain. Tässä. Mä otan se. Kyllä mä sitä ihan hyvin näytinkin jo, mutta no. Mennä äkkiä se ihmeen huolevien ennen kuin toi alue tulee, kun saa liikaa aika nopeasti. Vaikeuksia. Niin tosiaan täällä on katsojat holvi. Täällä. Mulla on keycardi, mä käytän sen tohon. Ja nyt tää holvi avautuu. Open the door! Lyö säkin sitä. Menee nopeammin auki kuin lyö sitä vähän. Antaa vähän vauhtia. Tosiaan tää holvissa ihan opeteluutta. Täällä on 4 supridroppia. Ammoboksi ihan kivasti. Ui, Grand Launcheri. Hieno. Epic Machine Pistol, hieno. Mä menen laamaan ja lakia ostaa mulle se sniperi. Tai se. Miksi sä sen haluat nyt? No kun se on mun lempiä se, mitä on ikinä ollut. Onko se mukaan alueella? No on. Ah, no mennään sitten sinne. Kyllä me kerätään hakeen se. Se on kauheita vaikeuksia. Eikä tule yhtäkään launchpadia, hieno. Mulla on yksi. En mä tiedä lohduttaako se. Kai se vähän no, lohduttaa. No ei se kauheesi. Mä juontan pickpodin. Kyllä me juontan pickpodin nopeeta. Siis mä käytän launchpadin saman tien kun mä oon siellä pihalla. Niin tosiaan katsotaan, että holvissa on. Mä SMGstä tulee mun AR. Älä keskytä kun mä puhun. Se ärsyttää ihan sikana. Niin tuo holvissa on tommonen piilokaappi, joka vie tänne. Näin tuu. Hopi. Haluaisit mennä hakemaan se sun lempiaseen sieltä. No me... Ah, sä... No käytiin.
Mä luulen, että sä oot tossa vuorella. Ai, tossa on mönkijöitä. Ei oo mitään hätää, mulla on mönkijä täällä. Ota mut kyyti, eikö mä otan täältä mönkijä, täällähän pitäis olla mönkijä myös. Niin tosiaan katsoit, että Veikolla oli toi Mythic Stingerassa, mikä mulla on tämmösiä pistoleja, kun on tetin takia pitää esitellä, täällä pelaaja, tuota alpua tuu akkia tänne. Mä tuun sit aika lovina sinne. No et sen kauhean lovia. Aa, tää ei oo vielä alueella. Mä en kyllä tälle halua kuolla. Knokke. Sen kaverin ääniä mä en kuule vielä. No on tähän. Persukseen tuli luotia vähän sille. Kiitti nyt tehtävän mua. No ole hyvä. Ei ollut tarkoituksellista. Ei, mulla on sulle pizzaa vaikka. Mulla on sulle pizzaa, jos haluat. Otappa kaksi. Ei tarvi muoda merari. Ota itsellesi. Ui. Apua, miksi mä oon täällä perällä? Ne lähtee... Siitä eka joku voisi sanoa, että sä pöllit ton mulla, mutta se oli tampunut sen klingeri jo ennen. Sillä on niinku... No joo, ihan sama. Antaa olla. Sillä on kauhean hyviä luutteja. Mä ostin sinä... tässä on laama. Laama! Mä ostin siinä videossa, mitä me ei nyt saatu tubeen, kun se katos. Niin mä ostin siinä tuolta NPC:ltä valtavan tipin, eli valtavan vihjeen. Maksui 4000 kultaa, ja se antoi mulle joku 8000 expa. Et oli vertti. Ei mun SMG! Mun SMG tänne! Mä otan noin singon panokset, että mä saan... Mulla on yksi shield keki ja kuus chili jacks plassia. Mä haluun lisää näitä pizzan palasia, ei ne vinno niin hyviä hiilitä meitä. Äkin voisi heittää yhden, heitä yksi. Mä otan niitä. Heitä yksi chili jacks plassia tai pari, jos sulla on niitä. Yksi. Ja kaksi on ne mennä. Mennään konin kautta tonne alueelle. Tuskin ne on loppuun kesken, kun mekin apuildaa yhtään mitään. Mä vihaan tryhardeis. Mä vihaan yli kaiken tryhardaamista. Siis en mä pelkästään tryhard pelaajia, vaan sitä kun pitää tryhardilta. Se on ihan hirveetä. Mä en oo kilpailuhenkinen pelaaja. En yhtään. Sä oot vähän. Tai aika paljonkin, mutta niinku... Se, että se on ihan niinku ekstriimillä nää pelaajat, mitä meitä vastaan tulee, niin... Nää on ihan saakeli. Ihan next level tryhardille. Ne tryhardit, mun mielestä pitäis pelaa pelkkää areenaa, eikä... No niin, siis, jos ne haluaa pelata niinku hyvin, ja haluat olla hyviksi pelaajiksi... Me tuo muuta pelaajaa tossa tuolla. Niin jos ne kerran haluat olla hyviksi pelaajiksi, pelatkaa areenaa. Sieltä saatte teidän tasoisia ja vähän vaikeampiakin pelaajia. Ei tarvitse tulla tänne Battle Royaliin, normaalia Battle Royalea pelaa. Se pelaa muiden pelikokemuksen. Mut tuon pelaajaa mua kiinnostaa tappaa ne jostain sitä tosi paljon. Mä oon paha ihminen. Muakin vähän kiinnostaa, jos ampuu vähän... Ampuu vähän... Klingeriä perseeseen. Niin, ampuu vähän nobeja siellä. Mennä. Kuitenkin jotain ihan saakeleet niin. Raihardit, ultimate raihardit pelaajat. Kaljudu... Mikä? Aika oudon näköinen toi niitten beissi. Miksi? En mä tiedä. Kaljudu ei voi pysäyttää yhtään mikään. Brutus ja... Dwayne Johnson. Se oli... Aven. Oi oi. Hitto lähtee karkuun! On siellä blingereitä siihen! Joo mä näen. Ei osunut. Menee tuolla. Tai tänne tulee tossa! Tuon pelaaja. Joo. Ei sanatkin sekaisin. Nyt tois, nyt! Grenade launcheri! Ne hiilaa tuolla! Ei kauaa! Kyllä kätty! Tai sitkö niillä molempia siis tosissaan. Noni. Ne on ihan kivasti turpa. Lähtee karkuun. Totta kai lähtee. Hei saakelin tryhardit. Tulkaa nyt mitä vastaan, kun haluatte pelata kerran niin paljon. Hei tossa on lekevaris. Leke MK. Se on muuten minu. Kauhella vaivalla tapoin sen pariksi. Mulla ei se ole aarra. Joo, tossa. Aina pyydää tuo korkealla. Tossa mä näen. Osoin kaksi kertaa. Osoin Glinder-sivulla siihen kerran. Hyvä. Sen kaveri on tossa vielä korkeammalla. Osoin kerran. Juu. Vito on niinku... Täydellinen. Tohon kun pääsi sitten tää granite launchilla kunnolla, mutta se vaan kimpos alas siitä. Ai se ampuu meitä granite! Se ampuu meitä granite launchilla, onks vaan pizza? Ja sulla on näköjään silkekki, en tiennäkään. Rauhoittukaa, herran jumala, rauhoittukaa puu! Täällä on puuta jo! Kata armat vuotrappe. Tänne ne ei tuu. Ne ei tuu tänne. Tossa on ainoa sisäänkäynti. Tossa on yksi luukku. Noni, mulla on kaikki ladattuna. Ai helvetti, ne apuu tuolta raosta.
Valmiina ampu, se on tossa. Ei! Päästiin viidenneksi. Tosiaan siinä oli tää Fortnite Duo-video. Kalju Duo. Ihan ok Duo. Machine Pistol, ihan kiva SMG. Kyllä mä mieluummin Stingeria käytän varmaan, mutta... En mä tiedä, Machine Pistol on ihan kiva pistooli, se on SMG. Ja toi Covered Caverni on mun yksi lempiländäyspaikoista. Ainakin tällä sisällä varmaan lempiländäyspaikka, ja siellä toi OP-holvi. Et tosiaan joo, toivottavasti piditte videosta. Jos piditte videosta, niin laittakaa ihmeessä tykkäystä, se ei maksa yhtään mitään. Ja jos ette kiinnostaa mun kanavaan sisältöä enemmänkin, niin tilatkaa tää kanava, sekä ei maksa yhtään mitään. Joo, mennään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on... Hei hei! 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 Vähän tuli jäljessä sulta toi, makaa!